Seuraava biisi on, voi Hämeessä ollaan, niin joillekin jopa vähän liian nopea. Mä kaikilla rakkaudella hämäläisiä kohtaan. Tämä on hirveän nopea kappale. Että jos ette ymmärrä mitään, niin tulkaa kyselemään multa myöhemmin. Ehkä te olette jo tottunut maailman menoon. Tämä on Going Fishing. Nopea, erittäin lyhyt biisi. Mutta kertoo niin kuin kaikista elämän ihanista asioista pähkinänkuoressa. Kalastamisesta ja kitaran soitosta ja lemmiskelystä ja muuta ei paljon tarvita. Näillä mennään jo aika pitkälle. If I could make my living going fishing, and I would make my living with a line and polo. Put food on tip and give the money to the landlord, buy some fucking clothes, cause I ain't getting money down, shit like a pain at the back. With my guitar, heck, then I would pay these bills with some rock and roll. Oh, put food on the table, get the money to the landlord, buy some back and forth, cause I ain't getting money, gum, shit, the pen, the back. Well, if I could, then I would. Can make money doing something that I love. I make stories about I could just get by loving you, dear. Then I would just get by making about you. Oh, put food on the table, get the money to the landlord, buy some back and forth. Mäkään ehtinyt ihan kaikki. Hyvä, hienosti pysyitte mukana. Palataan sinne jonnekin samoille vuosikymmenille, mistä lähettiinkin. Tämä on 40-luvulta Staple Singers ja kaikille meille syntisille sopiva biisi Get Right Church and Let's Go Home. Tämmöisestä voisin jo mennäkin jonkunlaisen hurmokseen, jos tällaista kuulostaa Amerikassa. Too late. Yeah.
fear. Don't need no fear. You don't need no fear. Just get on board. When I'm gone, don't cry for me. Kiitoksia koko seurakunnalle. Pitäkää hauskaa, teillä on vielä pitkä ilta. Kiitos. Nini Pohjärvi, Olli Haavisto. Kiitoksia ääniin.